videoidaan, otetaan elävää kuvaa talteen. Mobiilisti, eli tablet-tietokoneella, iPadilla. Opiskelijat voivat kuvata. Nyt voit vähän putsata sitä. Ei kyllä erota tästä mitään se. Tuommoinen tapa. Mitenkä tämä meidän kaula? No niin. Eli siinä on se, että jos haluaa rapsutella niin ikavan hamalta, niin leikkaa täältä. Näin, aukasin. Sitten tästä vaan irrottelen. Näin, niin kamaa. Niin, näin vaan. Okay. Ihan niin kuin... Lähtikö edellä se? Lähtee, hyvinhän se lähtee. TRIP-tiedoston käyttö Karminin 60-sarjan laitteella. TRIP-tiedostosta saadaan monia tietoja, tai voidaan mitata monia tietoja, eli siellä on osamatkaa, maksiminopeutta, aikaa liikkeellä. Edellisellä puhujalla. Mä puhun tästä eläinten teurastamisesta ja nimenomaan eläinten hyvinvoinnin näkökulmasta ja niin kuin Matti tässä puhui tästä tuotteen laadusta, niin yhä enemmän nykymaailmassa siihen syötävän eläinperäisen tuotteen laatuun liittyy sitten tämä eläinten hyvä kohtelu niiden